pilkkiin. No niin, täällä on uuden vuoden aatto ja siinä lähdin kalapeleen tasuria nyt koettamaan ensimmäisenä ja ihan hyvän kokoinen möllykkä sitä heti nappas, että pakkasta on semmonen 14 astetta, mutta sehän ei haittaa harjoituksia. Harjoituksia kun on lämpimästi vielä. Siitä nappas tuas kommo ja pistin nyt tuon jikin, kun tasuri hiljeni. Tasuri on koko ajan avannossa, mutta se on lähinnä sen takia, että sepähän sinä niitä kaloja pitää houkuttelua ja jikillä on nyt sitten nappas. Oli aika kovaa vielä tuo tärppi tuossa. On tuas möllykkä. Tulipa yllöltä hakemaan, kun haki tuosta ihan jääkanne alta tuossa. Äkkiä hanskat kätteen, että on kylmä on kyllä. Kahtokkeen, mikä möllykkä tuli. Kahtokkeen. Saira on siellä. Kyllä se on puolen kilo. Ihan on imas koko saira. Ei hyvää päivää. Koko sairaalaisuus. Huhhuh. Hitto kun näin tuon nousun tuossa, niin kylläpä jännitti. Harmi kun ei sanonut koko tilannetta nahalle, mutta piäsi, että saa ylös. Huhhuh. 535 rammaa. Huhhuh. 14 astetta pakkasta ja hyvää meininki. Huhhuh. Ai, bileet eku jatkuu. Ai. Joo, teillä on todella raaka keli. Sormet pennoin jäättyä, kuule äkkiä jäättyy nuo sormet. Teillä on toistakymmentä 19 astetta pakkasta. Ja 8 sentin sairaalaa tuossa koitin, niin ei mitään. Sitten pistin 5 sentin sairaan. Samaa väriä, 353, se hoppe oranssi. Ja heti tämmönen möllykkä. Raikas keli kyllä olen jäällä ja tosiaan tämä 353, mutta 5 sentin koossa. Ja se 8 senttistä kävi vaan kahtomassa. Jatkuu vaan siinä pyörin vaan ja sitten laitan pienemmän. 5 senttisen, niin heti aktivoitu se ahto. Lähdetään koettamatta vieläkö siltä tuli. Pienempi ahve. Nyt. Oh, kahtokkeen mikä möllykkä tuos. Ai. On hyvä. Ei kerenny edes. Sairaan ei kerenny edes tippua reikken kun otti. Peru jää järreolle.
Tullaan. On. Loistavia möllyköitä. Ai. Oi. Joo, siellä on vesille vähän jää. Tässä oli kovat pakkaset, niin kuin videosta näette, niin kovia pakkasia pitänyt ja kovimmilla pakkasilla on parhaat saallit nyt tullut, että se oli tehnyt semmosia laikkuja tuonne jäälle, niin sieltä tuli aika hyvin. 10 minuutissa tuli sitä yhdestä avannosta 4 kiloa ahventa. Ihan hyviä reissuja tässä on ollut ja nythän se on satanut lunta tuossa lisse, niin nyt saattaa vähän vaikeampaa tuossa olla, mutta katsotaan mitä tullut. Mutta lopetellaan tämä jakso näihin kuviin ja tunnelmiin. vkstore.fi